No niin, päivää. Se on Raikuva Place tässä ja tällä kertaa kokeilemme ihan uunituoretta BRC-peliä. Ja nyt mennään, ajattelin mennä vähän Suomi-rallia ja momentsia mennään ja Asfaltin Rally Finland. Joo, ja niin kuin huomaatte, niin co-driverin nimi on Matteus Tarkka Markka, kun ei parempaakaan keksinyt, ja driver on Aleksi Takala, eli se on mun oikein nimi. Painetaan siitä starttia, ja doesn't rank highly in terms of technicality, ja niin kuin huomaatte, niin auto on heti valmis paskana, kun ei ole kunnossa aloitettu kilpailuakaan. Se johtuu varmaan siitä, kun tää on niin uusi peli varmaan, että tää vähän mukaan. Start slight right, 40, good luck. Joo, kattokaa kuinka ihan se on rikki tää auto. 3, 2, ja sitten kun lähdetään oikein ajaamaan, niin slight right, 40. Joo, ovi on auki ja crest, 60. And 6 right. Oho, kattokaa, ovi lähti irti. Aetta, kun ai, kun on ihana. Noniin, mennään tätä Iberia-rallia sitten, että katsotaan, että onko sielläkin sama juttu. Joo. No tässä on auto ihan ehjä. Ihmettä, että miksi tuossa Suomi-rallissa sitten auto heti valmis hajallut. No mennään sitten tätä sitten. Start 6 left, slight right, good luck. 5, 4, 3, 2, 1, go. 6 left short, into slight right, 70, caution. 5 left of the crest, and 2 right, don't cut, opens. Vittu kun nopea auto. And mennään ihan huvikseen kattoo vielä, että onko vielä se bugi vielä, että tuossa Suomi-jutussa, että auto on silleen tuhoutunut heti kättelyssä jo valmiina, niin kun sä kerkes ottaa kisaa. No niin, nyt tää on nää maisema ja nyt katsotaan, laitetaan X:ää. Jaha. Ovet lähti irti heti kättelyssä. Tää on oikein mukava peli. Siis kattokaa nyt oikeesti.
molemmat ovet lähtenyt irti ja auto ihan paskanen ja missä toi auto oikein käy? Voi hyvä oikeesti. Onks tää näinkin rikki oikeesti? Ihme, kun tää on näin uusi peli. Start, slight no mennään right, nyt tällä sit. Good luck. 5, 4, 3, 2, 1, go. Kyllä mua niin naura. Toivottavasti teitä. Ihan normaalisti kun piti nyt ajamaan. 5 right, 40. 4 left. Open 6, tightens. And 4 right, of a crest, 50. Crest. And slight run, 80. Long crest, 50. 6 right, slowing. And turn 3 left, tightens, 80. Joo, nyt mentiin taas päin Paavon kauliota täällä. Crest, and small crest, 30, 5 right, opens long, tightens 3, keep in. Joo, mä oon niin mestari näissä rallipeleissä. It's a 4 left, 70, small jump, and jump, 40, joo, right kattokaa, of a big jump, 120. Ai. Three left, tightens of the crest, 30, 5 right, opens, 120. Two left short of a crest, 30, 3 right, 30. Tikkää pelannut näin kukista peliä. Early 4 left, cut, break, 40, turn square left. 80. Käännytään vasemmalle. 4 right, 80. Crest into 6 left, long. Tightens 4, pass junction into crest, 50. Ja taas vasemmalle. Turn 1 right. 130. Six left short, to slight right, 90, long crest, 60, finish into six right to stop. Okay, it's a 3 minute, 27.2. Ja siinä on auto kisan jälkeen. Juu. Joo. No niin, eikös tähän ole mukava lopettaa tämä video. Kiitos, että katsoitte ja nyt te näette, että miten mä ajan tuota autoa. Ajan päin pepelikköä, mutta toivon lämpimästi, että tämä puki korjataan lähipäivinä ja että on ehjä auto, kun aloittaa kisan. Ja eipä mitään muuta. Tästä toivottavasti tuli teille aika hauska videokin, kun näin rikkinä sitä peliä tuliin pelattua, mutta ihme, kun tää on näin uusi pelikin vielä, että. Mutta oikein hyviä päivänjatkoja ja se on sitten morjens.